tuolla. Moron! Mä heräsin jo pari tuntia sitten. Mulla on vahkattanut YouTube-videoita. Tiedättekö mitä? Eilen tuli uusi demi ja mä oon tässä demissä mukana. Eli sivu... Mikä sivu? Se oli joku 80 jotain. Tässä! It's me! Look at me! Eli mä olin about kuukausi sitten tuolla Demin toimistolla kuvauksissa ja haastattelussa, niin jos te ette ole vielä hankkinut tätä uusinta Demiä, niin hankkikaa, sillä meitsi on siinä. Mun pitäisi hakea postista paketti. Mä en tiedä, mitä mä oon saanut, kun joku yritys lähetti mulle jotain tuotteita. Mä en oikein tiedä, mitä ne haluaa, että mä teen. Mun ne oli vaan silleen, että hei, me halutaan lähettää sulle paketti. Mä olin, okei, lähettäkää vaan. Sitten mä teen yhteistyötä. Insta-yhteistyötä yhden toisen yrityksen kanssa, niin ne lähetti. Mä sain valita niiden sivustelta 2 tuotetta. Niin mä valitsin tällaisen lompakkokotelon. Ei, mikä tää on? Siis passikotelo. Tällainen niinku kaupunki. Tää on tosi söpö. Niin mä olin laittaa mun passin tänne. Ja sitten toinen juttu oli, tää on vielä söpömpi. Mä en saa tätä auki. Oottakaa hetki. Tällainen kännykkäkuori. Se on siis läpinäkyvä tällai näissä kohtia. Mä sain nää niinku ilmatteeksi. Mä en vielä kerro, mikä yritys oli kyseessä. Näette sitten Instossa. Mä ajattelin, että mä voisin nyt ottaa tän Insta-kuvan tästä passijutusta. Niin mä lataan sen sitten. Tää on vaikea, että kuvaa ja ottaa video samaan aikaan. Tässä on tää kuva, minkä mä aion lataa. Se pitää vielä muokata. Mutta menkää kommentoimaan sitten Instaa tähän kuvaan, vaikka mitäs mä nyt keksisin, mitä te voisitte. Kommentoikaa teidän lempiemojit tähän kuvaan. Ei, mä keksin paremmin. Laittakaa, niinku, mitä emojia te olette käyttänyt viimeksi. Mä tein muuten siihen yhteen Ruotsin videoon, että menkää kommentoimaan tähän kuvaan Gamlastaan. Ja tänne on tullut ihan hirveästi Gamlastaan kommentteja. Mun pitäisi nyt kuvaa sellainen video, missä mä niinku tarkennan näihin tuotteisiin. Eli nää on niinku mun Ruotsin ostokset. Mä oon jo kuvannut sen ostosvideon niinku pari päivää sitten, mutta mä en oo kuvannut sellaista niinku zoomivideoa, missä mä niinku oikeesti näytän sellaista, että miksi tää ei tarkenna? Tos näkyy tyyny. Miksi tää on näin? Ole tosainen. Klokka on R12 ja nyt mun pitää syödä aamiaista. Tässä on tota meidän sisaruskuva. Mä oon tossa varmaan, minkä ikäinen? Mä oon varmaan 9. Ei, ei. Joo, mä oon 9, pikkuveli on 1 ja pikkusisko on 3. What should I eat? We have nothing. Ei oikeesti, meillä ei oo edes leipää. Okei, mä en syökkää aamiaista, vaan mä syön lounasta. Ja tässä on siis pasta made chicken. Ja mä menen syömään sitä mun huoneeseen as usual. Katon tässä samalla Netflixiä. Tää on New Girl, eli suomeksi kolme... Mikä se on suomeksi? 3 miestä ja tyttö. Niin mä jäin tähän koukkuun. Siis mä alettiin katsoa Ninninkaa. Okei, ottakaa, mä pysäytän tän. Niin mä alettiin katsoa tuota Ninninkaa Ruotsissa, ja eli siitä on viikko, ja mä oon jo tokassa tuottarissa. 1 hour later. Come. Mä oon nyt menossa Janikalle, ja meidän pitää editoida siellä häävideo. Mä kerron siitä myöhemmin vähän lisää. Sille 2 sekuntia sitten. Me ollaan nähty melkein kuukauden. Ei ollenkaan, hei! Mä näin Janikan viimeksi niinku matikan yliokirjoituksissa. Koska sä lähit heti seuraavan päivän sit britteihin. Mä en tää nyt Janikan kanssa editoida yksi häävideo, sillä
Me oltiin 2 kuukautta sitten, vai milloin me oltiin? Sitten jo 2 kuukautta. Joo, siis niinku helmikuun alussa oltiin meidän opettajan siskon häissä. Koska meidän ope halusi, että me kuvataan sen siskon häitä. Kyllä. Okei, me editoidaan nyt tähän videoon. Ja tää on oikeesti tosi rankkaa. Me ollaan editoitu vasta 15 minuuttia ja mä oon oikeesti... Me ei ole päästy mihinkään. Me ollaan edelleenkin samassa kohtaa ja tää on tosi rankkaa. Tää on, joo, koska... Meille sanottiin, että riittää, että kuvataan yhdellä kameralla. Tai... Joo. Mutta ehdottomasti haluttiin tehdä 2 kameralla. Mut sit, tiedättekö te... videoiden yhdistäminen on taas tosi vaikeeta, joten juu. Mulla on, että se alkaa siinä kohtaa, kun tää kamera kääntyy. Me yritetään selvittää, missä kohtaa toi musiikki alkaa. Tai siis niinku saada nää match-matchi. Okei, meneekö tää? Ei mene samaan aikaan musiikki. Ei mene. Lähempänä. Me vaihdellaan tässä ääniä. Niin, raejuusto. Mitä se oli? Ruohosipuli. Oota, mä näytän teille sen paketin. Me pidetään nyt tauko. Me ollaan nyt editoitu 3 tuntia ja nyt on kauhean nälkä. Ja pitää varmaan vielä 2 tuntia editoida, niin sitten tähän video on valmis. Mun loppuu ihan just akku. Mä ajattelin kuvaa sit mun kännykällä, kun mulla on ihan hyvä kamera tässä kännykässä. Ja hei, mä vaihdoin tämän kännykkäkuoren. Se on siis tällainen. Tää kuori, mistä... Mitä? Se blogaat. Joo. Niin, Janika kuvasi tänään, tai kuvaa edelleenkin My Day-video, niin hei! Mä laitan ne infoboksiin linkin. Joo, laitan. Janikan kanavalle, niin voitte tsekkaa ton My Day-video. Joo, mä en oo tehnyt super pitkää aikaa videoa. Niinku oikeesti, siis viimeksi tammikuussa. Mut joo, nyt on kirjoitukset ohi. Kirjoitukset ohi, mä olin 2 viikkoa matkoilla. Niin. Ja nyt mä oon henkisesti valmis. Tekee YouTube-videoita. Tekemään YouTube-videoita. Mä aiotaan tehdä tosi paljon videoita yhdessä, eli tuutte näkee tämän naaman. Tosi meikattuna, nyt mulla ei ole meikki. Eikö sulla meikki? Ei. Oikeesti. Mulla ei yhtään mitään. Oikeesti. Mä oon tuolla. Tossa on meidän ope. Okei. Okay. Nyt me juostaan autolle. Okei, mun pitää laittaa tää ovi kiinni. Janika juoksee! Älä kastu kameraa! Tää näyttää niin tyhmän näköiset, kun molemmilla on kamera. Niin, tiedätkö mitä eilen tapahtui? No? Mä olin himassa. Joo. Sit joku on ollut tahille mulle tää. Niin joku pimpotti oveen, sit mä ajattelin, että siellä on naapuri, et en mä jaksa avaa. Niin. Eikö sä avaa sun naapureille? En avaa. Ei mulla mitään asiaa niille, niin miksi mä avaisin? Joo, no hyvä, että mä en avannut. Sit about 1/2 tuntia myöhemmin mun pikkuveli tuli kotiin ja oli sillä, että tuolla oli jotain 6 tyttöä tuolla hississä, että ne ootti sua, että ne on pimpottanut oveet. Sun pitää antaa jotain nimmareita. Mitä? Sit mä oon okei, että ei kiva, että ne on tullut kotiin asti. Et meillä on kunnon niinku turvasysteemi himassa, että on summeria tällain. Sit... Akku loppu kamerasta. No niin, jatketaan tarinaa. Me jätiin siihen kohtaan, että niin mä ajattelin, että ne tytöt olis vaan lähtenyt, koska Uttam sanoi, että joo, lähtekää pois. Mut ne tytöt jäi sinne tunniksi, ne pimpotteli oveen. Koputteli ja sit rämppäs sitä postiluukkuu ja huuteli tunnin. Joo, about tunnin. Musta tuntuu, että se oli tunnin. Ja sit minä ja Pikvelti oltiin niinku tiettekö mun huoneessa vaan ja mietittiin, että mitä me tehdään. Joo. Sit me soitettiin Aratille ja sanottiin, että hei, varo, että siellä on tuon rappukäytävällä on tyttöjä ja tällai. Mut se oli just silloin rappukäytävällä, kun me soitettiin, niin sit ne tytöt varmaan kuuli, kun mä sanoin Aratille, että jos sä menet niitten ohi, niin sanon niille, että niitä pitää häipyä tollain. Niin ne kai häipy silloin, kun Arati tuli himaan. Tai ne saattoi vielä jäädä hetkeksi, mutta ne oli oikeesti tosi kauan siinä rappukäytävällä.
ne koputteli koko ajan. Et se ei ollut oikeesti yhtään kiva. Muistakaa kunnioittaa muiden yksityisyyttä. Niin, koska toihan on oikeesti koti... Sit soittaa poliiseille. Joo, mä ajattelin soittaa yhdessä kohtaa poliiseille, mut niin. Joo. Sehän on niinku kotihäiri... Mikä se on? Joo, kotihäiriö. Joo. Niin ei kannata oikeesti tehdä tolleen, vaikka tykkää sitä ihmisestä tosi paljon, niin älkää tehkö tolleen, toi ei yhtään kivaa. Mä oon nyt kotona ja meillä on tuolla alakerrassa sukulaisia, niin mä ajattelin, että mä menen tonne hengailemaan ja sit mä syön illallista ja sitten mun pitäis editoida tää My Day-video ja ostosvideo pitäis vielä editoida ja mun loppuu ihan just akku, joten pitää aloittaa tää camera, joten see you jossain kohtaa. Okei, älkää kertoko tätä kellekään, mutta mä pöllin mun äidin uuden läppärin. Se ei tykkää, että mä käytän tota. Se ei tiedä, että mä oon käyttänyt tota. Mut mä oon viime aikoina käyttänyt mun äidin läppäriä videoiden editoimiseen. Ja sillä tää mun läppäri on vähän niinku rikki, että se ei toimi. Siis tää, mä oon varmaan aikaisemminkin selittänyt teille, mut niin tää väittää, että tää mun kone on aivan täynnä. Mä en tajua, mikä tää niinku muut osio ja tää vihreä osio, koska mun koneella ei oo oikeestaan mitään, pari videoa vaan, jotka vie tosi vähän tilaa. Niin mä en oo oikein pystynyt editoida videoit, niin mä oon pöllinen mun äidin läppäri. Mä tein tänne käyttäjätunnuksen ja mä oon viime aikana editoinut silloin, kun äiti on ollut töissä. Niin nyt mä taas pöllin tän läppärin ja aion editoida sen ostosvideon, joten älkää kertoa mun äidille tätä, muuten se suuttuu. Mä olin muuten maanantaina Splain-toimistolla. Me kuvattiin vappuvideo, eli Get Ready With Us. Tällainen video. Ja se on nyt tota Splain-kanavalla, niin menkää tsekkaa. Eli siis tossa on minä ja Marjo. Ja me tota stylattiin itsemme vapuks. Mä pelkäsin ihan hirveästi, että mä oon tässä videossa kunnon sellainen, tiettekö se, jäykkä, mutta se on editoitu sillä lailla, että mä en näytä sellaiselta awkwardilta, että tosi hyvin on Ville tai joku muu, en mä tiedä kuka tämän videon on editoinut, niin on editoinut tosi hyvin, että mä en näytä tyhmältä tässä. Et kannattaa tsiikaa tää video, mä tykkäsin tästä paljon. Mä ajattelin nyt päättää tämän My Daily-videon tähän, sillä. Mä ajattelin vaan nyt editoida loppuillan ja mä ajattelin kuvaa huomenna My Day-videon, me ajetaan... Tai siis mä aion mennä Janikalle taas huomenna ja editoida se häävideo, joten aika samanlainen päivä tulossa huomenna. Eli me nähdään sitten huomenna. Bye bye!